Lähtees tästä eteenpäin. Tuolla on tommonen Churchill. VK siellä. On vähän vaarallinen. Tää on yhtä VK:t. Mihin se osukkaan taas, saatana. Mä tästä. Mä kohtaan ekat skillitkin jollekin henkilökunnalle, kun yks SL on. Meni vähän kyllä tyhmää paikkaa. Saatana, saatana. Lipsat. Täältä tullaan ryminällä, jumalauta. Kylkimyyryä. Ah, alamäkkeen. Hei, nyt mä tarvin ampua. Tuo VK tulee tappaa mua. Enkä tarvikaan. Tarvin. Se on vasta kun 10.9 mä oon painettu ihan hullu. Vittu Cromwell. Saatana! Ai. Miksi mä menin tuohon aukioon? Nyt harmittaa. Tämä hetserikin teki taas kaikenlaista tuo juttu. Kolme jä. Tykki tappu mut. Jaha. Voi vittu, kuinka tässä näin? Me hoidettiin puolemme hyvin, mutta noin muut ei. Vastakaa paskasi. Pelakkaas muutama peli ilman mua. On te voitte mennä pelaamaan, vaikka mä olenkin komppanin sakoinen eno. Komppanin johtaja, mä saan johtajan tässä välissä. Jaha, sit tulee turpa. Miks tulee? Ootte suojassa ja seuraatte jotain isoa tankkia. Niinhän se käy siin. No nyt lasketaan, mutta koko se on grindoilla tää. Ja mikä on paska grindoilla?